Joko Somppi ratkoo tämän? Buuas on normaaliakin kovempi Somppi. Vetää ja oi oi, kun se, onko se maalissa? Ja näin kiekko lipuu. Kyllä se on maalissa, se tulee tolpasta luistimeen ja sitä kautta maaliin. Onhan tämäkin nyt taas viimeistely ja lopetus tälle ottelulle. Voi hyvänen aika sentään. Somppi laukoo ja tästä vielä kerran. Sieltä tulee tämän kauden erikoisin lopetus. Somppi tolppaan ja liukuvan maalivahin patjan kautta kiekko maalissa, niinkö? Sieltä torjunta tolppaan ja luistimella. Siis tämä on kyllä jotakin sellaista, mitä en nyt Riku Lindrosille olisi toivonut missään nimessä.